No niin, heipä hei. Nyt tämä paketti tuli vihdoin. Unboxataan se nopeasti, katsotaan mitä se on syönyt. Kaukaa. Mistä tää tuli? Kiinasta vissiin. Tuossa on erikoinen, tuossa on toi postilaatikko on Tallinnassa. Postilaatikko, kun mikä se on. Se, siis tämä postilokero. Katsotaan, täältä se tulee. Jännää, elämää jännempää. Ai niin, tuossa on erikoinen toi kelvainen lappu. Mikäs kautta mä näytän tästä? Tää näyttää paremmin tästä. No, mitäs siinä? Toiseen suuntaan. Hello! Ei kun toi just oikeeseen suuntaan. No niin. Huomaa, että en ole vähän aikaa tehnyt mitään. Tommonen keltainen lappu siihen oli laitettu. Ilmeisesti ei tarkoita mitään sen ihmeellisempää, vaan se liittyy jotain johonkin byrokratiaan, joka on ylläri ylläri. Katsotaan mitä mä sain. Tuliko pelkkä tiilis kivi ja ennen kaikkea mahtaakohan se olla ehjä enää? No niin. Nice. Meillä on 600 peliä. Näinköhän pitää paikkansa. Siellä on pelit on listattu täällä takana. En ensimmäisenä tietysti joukko Marioita ja sun muuta. Katsotaas. Tämä paketti on vähän kärsinyt kyllä matkalla, mikä ei tietysti ole optimaalista, mutta täältä se tulee. Huhuhu. Sinne ei jäänyt mitään se paketti. Oho, kaikki oli täällä pelkkä. Täältä tuli mukana HDMI-kaapeli, joka on aika jepa ottaa huomioon, että vissiin kaapeli maksaa saman verran kuin tämä koko konsoli makso. Sori mikki. USB-laturi ja sitten tämmöisen konverterin. Sanoisin, että no, tämä konverteri on vissiin väärä. Vai nää onko? Ei tämä tähän mene. Tämä on niin kuin jenkkimallin plugi, mutta eikö meneehän se. En välttämättä taida käyttää tätä. Käytän ehkä jotain muuta. Sitä. Sitten meillä on 2 kontrolleria. 2 kontrolleria. Tuntuu ihan jepalta. Ei ole läheskään niin halvan tuntunen kuin kuvittelisi. Pitää paikkansa, mitä noi on maailmalla puhunut. Toinen samanlainen. Harvi, että näin ei ole USB-kontrollereita, koska se olisi ihan saatanan siisti. Olisikohan näistä muokattu USB? Harmi, että nämä ei ole USB, että oispa. Periaatteessa mä en tiedä, menisikö tämä näyttää kuusnepan, mutta ei se kyllä varmaan ole. Se vastaavat, mitä nämä nyt on. Ja sitten itse laite.
Nyt on poveri. Näyttää se Nintendolta. Pitääkin avata tää sit, kun testattu, joka toimiiksi. Ja sen lisäksi täällä on ohjekirja, mihin tätä nyt sit ikinä tarvii. Mut joo, tää setti johtoineen, katsotaas, mitäs se olikaan, tuolla, mistä se mä tosti AliExpressistä, se oli niinkin hurja hinta, kun pieni hetki tää lokkautuu tässä sisään, niin yhteensä postituksineen 29,73 €. Vielä kuittaan, että se on tullut perille. No niin, sieltä puhelinkin soi. Sopivasti. Tota noin. Joo. Ei kai siinä. Seuraavaksi laitetaan kiinni. Katsotaan, räjähtääkö se käsiin. Ei muuta kuin... Tämä on jännittävää. No niin, mä rohkasin mieleni ja laitoin sen kuitenkin tuolla mukana tulleella adapterilla, koska tässähän tätä nyt testataan, että mahtaako se toimia. Ensimmäisenä näyttäisi olevan ruutu. Mä en itse kuule ääniä, mitä oletko mä laitanut tuosta äänekin itsellinenkin. Mistä se tuntuu? Eikä ku... Tuosta ja... Ja mihin mulla menee toi monitorointi, meneekö se kuulokkeisiin? Menee, vaihdetaan se. Noin. Jäkää kuule mitään. Ei muuta kuin otetaan englis, panetaan aata. Ei toimi karttia. Yes. Mario Contra Hotla Turtle Adventure 545-1. Tässä Mario rintamalla. Sweet. Johan löytyy Mario-pelejä. 25 erilaista Mario-peliä, mitä ne sitten ikinä onkaan. Mulla on tässä nyt tää 200 millisekunnin delay, että antakaa mulle anteeksi. Koska mä katon tästä OBS:stä. Helppo pelaa. Ei tätä tämmöisen delayllä pysty pelaamaan ollenkaan. Pitää laittaa suoraan töllöä kiinni. Itse asiassa hetken, onks mulla tosta? Mulla saattaa itse asiassa ollakin. Mihinkään kanavalle se menee? Sehän helpottaa meitä. Katsotaas. Olisiko se nelosella? Ei ollut. Kakkosella. Oh god, väärä kamera! No!
se olikin toi mun naamakamera. Oh god. En mä jaksa vaihtaa. No, kokeillaan vaan. Katsotaan vaan mitä teille, millähän se... Tosta tulee... Ei. Mistähän tää buuttaa? Vai pitääks aina vaan painaa resettiä? Eiks oikee Nintendo jos... No, mut painetaan vaan resettiä. Ai saatana. Saanko toi... Sais piirin. Jengi start. Kuu. Mitäs täällä on? Katsotaan Super Mario 3. Joo. Start. Ihan mahdoton pelaa tämmöisen dileelle. Onkohan jollain tämmöinen fiilis, kun ne pelaa telkkarilla, kun on niin tarkkoja. Katsotaan, mitä muut täältä löytyy. Start. Katsotaan, mitä täällä on. What? Mortal Kombat. What? Wait, onks tää joku Super Nintendo-peli? Vai mikä? Mä oon niin huono näissä. Tässä nyt tähänkin hetkeen asti on ihan riittävästi viihdettä noin niin kuin siis. Alle 30 eurolla. Kuole. Mä oon niin hyvä. Olinkohan toi edes minä? Joo. Näyttäisi olevan siis Mortal Kombat 4. Ei toi voi olla. But. Mortal Kombat 4. Nintendo. Wait, what? Mikähän toi nyt oli sit oikeesti? Kaikki varmaan huutaa mulle, että mä en tiedä mistään. Pitää ihan paikkaa. Mikä? Mikä oliks se Mortal Kombat 4 nimeä? Miks se ollu? Pop. Mitä mä löydän tuommoista ollenkaan? Oliko tuo oli vissiin sitten jotain ihan muuta? Ei näin screenshotit, ei ainakaan. No, oli mikä oli. Ihan siistii kuitenkin. Angry Bird. What? Se on kuin tehdä Angry Birdsi. Oh man! Kenenköhän tekevä tää on? Nice! Pääsisikö tästä mitenkään niinku menuun paremmin? Katotaan.
Ei aina, pakistiin se aina vaan resettiin painettava. Starttia. Eka pitää painaa starttia, sitten sen jälkeen sitä painetaan A:ta. Täällä on. Angry Bird Call. Sonic! Jo vain. Sonickiäkin löytyy täältä Nessiltä. Tähän pelejä nää on oikeesti. Mut ihan hauskoja. Mä oon vaan äärimmäisen paska. Mä syytän edelleen tota 200 millisekunnin tileet. Tekeekö nää napit tätä? Cool. Starttia. Vista Net Fish in One. IER Kung Fu. Mikä liha? Twin Cards. Toy Story. What? Start. Tässä on kyllä vahvaa toistoria. Mitähän tässä pitäisi tehdä? Pitäisi tässä vaan edetä ilman, että kuolee. Olisiko tässä semmonen dealio? Ei ilmeisesti. En tiedä, mitä pitäisi olla tekemässä. Katsotaan vielä yksi. Vielä yksi parataan. Normiohjelmiston pariin. Tämä on osa Unboxing Experiencea tässä nyt sitten. Batmania. Home Alone. Mac Kids. Okay. Star Wars. Mitähän se on? Okei. Okay. Mikä scrolleri täältä nyt sitten tulee? Episode 4. Oho. Skipataan. Start. Oho. Skipattiin jonkun verran eteenpäin elokuvasta. Joo, start. No? No, siinä tulee kohta joku ohjelma. Mitä tässä pitää tehdä? Eikö se oli vaan joku? Onks tää ihan oikee? Niin tonne peli. Oh shit! Ai. Wait, olisiko tuon alhaalle edes kuollut? Ois. Elikkä sinne ei saa tippua. Tää on pikkusen hankalaa to... Oh shit. Yep. Oh, man. No. No joo, mut hei. Semmonen. Ihan vekkoli kaiken puoli. Ja tuntuu toimivan myös toi
alkuperäinen powerikin. Jatketaan ohjelmaa. Esinauhoitettu osuus päättyy tähän.